tämän CERNin Science Gatewayn nyt valmistuttua viime syksynä. Tässä on tehty paljon tällaisia niin kuin maisemointia ja se näyttää nyt aika hyvin olevan kunnossa. Ja tässä on selvät sävelet ja opasteet paikallaan, mistä löytyy mitäkin jo aika hyvin. Että vuodessa asiat on mennyt hyvin paljon eteenpäin ja nyt täällä on hienot esittelytilat, jonne pääsee, lentokone menee siellä, jonne pääsee tähän Science Gatewaylle tosiaan niin yleisö tutustumaan ihan ilmaiseksi. Hieno homma.